Victor ryhtäs. Kyllä. Oli hyvä lopettaa video. Se on aina hyvä lopettaa video. Fuck it, vittu mä menen mettä, ettei Mr. Maime. Herra Meemi, missä vitus sä oot? Silti paska. Fraps ei jostain sitä ottanut videon kuvasta. Toinen sininen bit käy. Epin. Olisiko se sitten... Holy shit! Aa, täällä on keltainen elektroodi! Vittu, tää on iso! Se niinku talon kokone. Oh god, miten mä meen tota vasta? Fuck. Parhaimmat vaan ja häiskaat sen. Just happy. Molters go. 90 tasonen. Jep. 90 vitun tasonen. Pelikkäs sain masterpallon. Jaa. Eiks joku töi? Olen alfa. Tai niin, alfa. Se ei tee mulle mitään, se käytetään vitun magnet-juttu. Jep. Se on hyvä puoli, jos se on keltainen joku tommonen, niin sille ei oo mitään kunnon iskuja. Okei, mitäs se pudotti, vaikka mitä? Mutta ei masterballi. Kaikkea muuta paitsi masterballi. Power Bracer, Timer Ball Diski, Repeat Ball Lidi, Iron Diski, Heal Ball Lidi. Max Ether, Energy Ball TM, Thunder TM, Bulk Up, Dusk Ball Diski. Siinä taisi olla kaikki. Katoin vaan hetkinen, nyt on vähän kusenvärinen elektroodi. Joo, keltainen. Menen vaan hankkimaan Execu. Minä vain. Lennyssä saatu. Oh. Oh, hero. Sitten enää EV, ja mulla on kaikki. Bossi hät tota sininen. Tietysti vireistone. Onko se muuten veikkaat keltaisiltakin droppaa tota toi Master Ball? Onko se vähän isompi chanssi kuin punaisissa? Mutta tota silti niinku... Duna. Lol. Mä sain sieltä Sapphire Ballin ja Waterstonein. Te vaan saat tuota kiviä niistä. Tahtoisin vain Moonstonein. Mä en oo löytänyt yhtäkään Moonstonea. Enkä kuin Firestonein. Niin. Että en oo nauttia siitä. En. No, missä kaikki Mr. Meemit on? Mä tapoin. Eksyttänyt. Mä oon Vanishillä ja tapan niitä. Pokekill. En ehkä edes testata. Tappaa kohta mun umpeonen tai jotain vastaavaa. Tässä kaikki Mr. Maimitta. Ja Chancellor, Chancellor on samanlainen spawn, Chancy spawnia kuin tota... Chancellor, Chancy spawnia, D. Mä näin finnisin. Niin sama kuin Porygonel, Porygonelkin on saatanasti. Tietenkin. Seuraan finnisiä. Tietenkin seuraan. Mä tykkään finniksestä. Ei kansalle ole kaikki pohjua. Mä etin, että löytyis vaikka Rapidaseä tai jotain, mitä hakata. Chance ja Miltankki tappelee. Olis mun oma nyt jo tarpeen enää. Millin, fuck. Tai sentin. Ettäkää sille yks sentti. Ai et se soi just tämä paras. Ei paras. Meni parasin pieleen. Oma nyt josta tuli parasek. Mikä vittu meni pieleen. Keltainen lunaa tulee. What? Onko? Ainakin näyttää sitä. Oh, no katso. No on 90 levelinen. No vittu. Saatan. Johan nyt keltaisia löytyy. Mä oon meidän keltaisen finnis löytää keltaisen. Mä löydän sen keltaisen. Missäkään se on se battle? Hydrapumppi tehnyt melkein mitään. Minkä muuten, mikä se on se, sen type, lunatonen? Onko se vaan ground? Ground. Rock physic. Okei. Okay. Se on immuuni tälle maaiskulta. Missä saatanassa sä oot? Masterpallo. Älä vittu.
Oikein hyvä reaktio. Jep. Joo. Sillä ei juu haista sinä Mikko. Niin, Finni sillä on nyt siis niinku miuhunkin vielä niinku. Sillä on... Sulla on 3 masterpoolia, eikä ookki? Joo. Mm. Elikkä sit se tarvii vielä yhden vai? Niin, sillä on yksi masterpooli, sillä on kaikki. Sillä on nyt niinku Molters, Zapdos, Mew. Hei, tuolla on... Onks toi? Kyllä, eikö se on Bulbasaur? Mä katon... Holy shit, se Bulbasaur lähti lentoon, vittu. Miltä potkas Bulbasaur, se Bulbasaur valensi avaruuteen. Näkyy vaan sellainen nopeesti, sellainen pshum, lisäks kun raketti vittu ylöspäin. Hävis. Pipips. Bulbasaur oli sellainen viaton ilme, kattoo mua. Auta! Ja bokse lähti ilman. Did you? Uu! Sininen Doddy, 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 Dick. Käyn vain hakemassa tässä itselleni Moltresin. Lol, tolle oli vain yksi Pokemon. No vittu, taas hyvä luutti. Sain TM-roundin ja Iron Diskin toltakin. Epit. Tos vaan Miaut ja Miltek saman joka potkimasta päähän. Saatana. Epit, mä vetelen täällä Tentacruelin kanssa. Kyi. Maalla. Oletteko te, että jotakin siisti? No. No. Oletteko te, että oikeesti jotain ihan vitun siisti? Okei. Okay. Mä sain ne. Moltresi. Oikeestikko? Joo. Haistan kusetuksen. You captured Moltres. En usko. Ota. Näyttämään teidät sen. Finnis tappaa kaks bossia, molemmista Master Balli. Seuraavasta bossista. Eiku seuraava paikka mihin menee, niin Molters. Joo, jos me joo. Vittu, mulla alkaa... Mulla taitaa olla menossa Nublocki paskaksi, tota en nää tullut kuvaa, kun on mitään vaihtaisena. Tai laittaa sen Beige-kuppiin. Beige-kuppiin. Jos mä ottaisin. Tosiaan jäin sanon äsken videolle sitä, kun kauppasin Moltresin. Nyt mä sain sen kiinni, kuten mä näyttäisin, se mitä Jerelle todistaa. Miekkä, mun pitää tulla. Tuut sen mun talolle vaikka. Mä oon tässä keskipaikalla ihan just. Joo, minäpä lennän sinne. No, Moltres ja Articun on kyllä ne helpoimmat noista legendaryistä. Elä kuule valitse, elä kuule. En mä valita mitään, vittu on mieltä itekin jos... Rakeellisuus haisee! Itekin sanoi vittu Moltresin, niin... Haisee tänne Joensuuhun asti. Nyt kaikki tietää, missä sä asut. Kaikki on ikkon takana. Aaaa! Sä talas. Fucking Fairhill. Mew ja Zapdos on se true challenge, saatana. Tossa on Mr. Mime 2. Castle hyökkäs kimppu. Oot se tällä keskellä missä? Mä oon tullut tässä metässä hakkaan, et Mr. Mime. Saanko mä telepoikata sinne? Mulla on 4 kilsaa matkaa. Ala juosta, poika. Mä juoksen jo. Juokse kovempaa. Jos löytää joku semmonen se hyvä alue, mikä Chappers spawn. Me muuten eka heti vain jos ahutiin siitä vituun Moltresista. Sen takia mä oon joka kehtä niinku lähtenyt tappeleen itse. Mäkin pelasin varman päällä, siinä pyöri jotain muita Pokemoneja, niin mä vaan menin tappeluun siihen Moltresiin ja sitten vasta nappasin sen. Mä en näe sinua tässä, ikku me tässä. No ota. No, jos jäi näkee sen, niin mä uskon siihen. Paskat iskut tällä Moltresille. Ultra Ball Go. Aina kun jäi hyödyttää sanoa sitä Mr. Meemiä, eikö? Kyllä. Ei, se escapeas sitten Ultra Ballista. Saatana. Itekin. Miten paljon he auttii sillä? Niinku sellai, että siinä on vittu ihan milli. Se on paralysoitunut. Se on paralysoitunut. Great Ball, niitä mulla vielä. Sehän pois toimikin.
Pikachu ja kaikki mulla sinne. Toi mun pokepallo oli ensin vitun puu. Eeppistä. Ne ei se skeppas nyt taas. Tää vittua megahormi. Fuck. What the fuck? What the fuck, man? Rapidas rekkas minut. What? No. Lol. Get hacked. You captured Mr. Mime. No ne. Good. Mulla käy sitä heti päästä sinne. Mennä chatinkin, että... Yes. You captured Moltres tossa. Kannan tuskan jo. Ja se mahdotonta on vittu 3 Moltresia saman session aikana. Älä. Kaikki saatiin Moltresit. Mä olin jossain lailla niinku, että ei vittu osa Moltresia, ei vittu nyt pääse oikein aukoon takaisin ja tälleen. Ja sitten vittu Krisalle, että Moltres on maassa ihan turvassa, mutta mä olin vittu. No niin. Ja sit jossain kohtaa hii yes. Ohrehti, kun on musuutti. Hei, uusi humplapunta viikossa seili. Mitäs yes, siellä on? Ootas, mä yritän... Yritän liittää samalla zoomata. Onks Pokemonin puuttuu? Ilmeisesti jos sä... yhden dollarin, niin sä saat... Confrasion, Citiless XL, Platinum, Blood Bowl, Legendary, sen Dividend 2, Game of Thrones. Ja sit... Raw, Realms of Ancient War. Juha, elikäs ei. FPS ei nauti tästä. Ei. Sitten tämä ei nosta dongiani. Jos 6 dollaria, niin saa vielä Wargame European Escalation ja Testament of Sherlock Holmes. Tästä on vitun oma, nyt ei tarvitse expa. Okei, okay, puolet. Sitä odotellessa, että tulee se 2 viikon kunta juttu. Tää? Onko sulla jo, Jere, tämä mastoi? Se on ihan niinku... Tartte, vähän yli puolet tarttee, niin sitten... Mä en toinen enää pahaa olla. Mä oon tulossa sen. Peisminen tänne olla viittaa. 800 metriä. Sit mä menen omaan peissiin viemään taas mun vitun TMT. TMT? TMT. For the Dynamite. Mä en opettanut yhtäkään TM:ää vielä kenellekään. En oo minäkään. Mä oon opettanut 2. Hei, täällä on taas vittu bossin idorina. Sininen. Moltres go. Pakko kattoo nopeesti tää. Ei ollu. Tää kiva. Chaco niitti. Vittu, taas 2 lidiä. Great ball, ku timer ball ja repeat ball lidit. Noni, mä olen keskellä. Mä minä tuut ihan just kun meitä tulee jätkä. No, hei, mikäs treide sinä olet? Chris on kuitenkin unohtanut Moltresille sen vitun rateni kakkose. Tottapä. Tää on taas Ninetales. Jaha, ei pakki haluta pelaa mun kakkuolle sitten saatan. Ja hei hoi, niin vittu saman tien perin. Katso siihen. Moltresia ja aehtikunnan. Damn. Morjettes jätkät. Jat saa pidos. Kus on. Ebin. Moltres-klubi. Nyt me voidaan pyytää finnisiä siihen meidän Moltres-klubiin. Me ei kerrottu sitä tekee sitä. Ei. Moi Jonne, level 6. Nyt pitää tehdä artikunnan ja Moltres-klubi. Eiks me tästä annoin? Master, master balls. In my oho, pants. Oma nyt ei tarvitse enää kuin millin expaa. Miten sä sanoin paljon? On bossit tai jostain. Your oma Star has grown to level 40. Noni. Vis paikkaan, noni. Mä sain muuten siitä kaputopsin. Check it. Epin, mä voin näyttää mun kaputopsi. Voisi ottaa ton X-psaren tolta pois ton Lomastorilta, se ei sitä enää tarvitse. Ei. Sit kun mä löydän sen jonkkahin mun... Jostain tää on. Missä se on? Okei, okay,
Okei, oma Starpost-listalta. Ota, mä piilan. No. Joo. Mulla en näe yks leveliä mulla ois tää, et siin mikä puu tops. Joo, Chris onkin saa nyt. No, sillä ei pysty hetsästä. Harmi. Sad fase. Kyllä siitä haluaisin. Oma Star-listalta pois. Okei, mitäs mä alkaisin kehittää, mikä on puuttuu? Meillä tasolla crappy evolvaa. En tiiä, ei sitä kannata. Se on sitten kaksi okay. Niin, se on paljon lappeen. Mitäs Mac? Sekin on... Niin, sekin löytyy ihan vitu helppo. Niin, mutta siis millä levelillä mä mietin vaan, että... No, olisiko 30 jotain sinne? Okei, okay, mutta niin, Grimer... Se oli lähemmäs 40. Ei, onko 30. Kaikki on 40. Me on kerran käyttänyt mun. Okei, mun Grimer on 17, mun Killinger on 8. Mitäs muuta? Voisin, ootas. Kyboonika ei vitti kannata kehittää ihan varmaan. Se on mun mielestä 26 vai 28. Vai kun se muuttuu Marowakiksi? Niin. Okay. Ja Marowakia muutenkin löytyy ihan saatanasti. Niin, mutta no. Mun katsotaan mikä tasoinen mun Kuboon on, kun mä vaan löytäisin sen täältä jostain. Sulla se on Kuboon. Kuboon, mun verta Fakario. Dead. Mitä vittoa, missä se tuolla? Mulla on 12 tasoinen Kuboon. Sen saa aika ikäiseen kyllä vittu siihen niin 2. Joten saa Skyter vittuu ja Kuboon tilalle. Ainakin tätä Kuboon vielä toi vittu X-psari. Noin. Vielä kun muistat. Elektabas hyökkäs saman tekin. Okei. Okay. Ebin. Hei, kulpatti. Get prepped. By my tackle. It wasn't very effective, etteikö se viittyy jopa 3 elämää. Ja Kuboon oppi leirin. Ei. Kuboon on 14 tason. Nyt vai kuvit on OP tasonen. Joku level 40, se pitäis olla yli 2-1 tai jotain vastaan. Tuolla on Fearro, makkase. Jep. Se on level 40 sitä Kuboon. Se tästä on vitun. Burn. Mitenkä pokepallot täällä he alla? Miten täällä pyörii kaksi pokepalloa tossa Hell Machineissa? Masterpallo ja tota... Onko tuossa Safari-pallo? Lol. Niin. Saattaa pukata jotenkin. Kummituksia. Ghosts. Ghosts in my Minecraft. Tää on jo 19 tää Kuboon. Noin. Se on nopeakin. Se hiila tässä. Se ihan kans. Jonne tuli Pokecenteri. Epi. Täällä ei oo nyt Nurse Joyta paikalla, joten fuck off. Jumai. Tää on itse palvelu, eikä noin Jonnet osaa sitä käyttää. Idiootteja kaikki. Et mitel. Jos mä sitten vaikka... Tätä mun... Dragonaihea kehittäisin siihen 5-5. Mä en katso mitä vittu artikkelia. Your Caputos has grown to level 40. Tapaan kaikki kollin sun muut täältä. Jos vaikka sä kuitteis. Check this. Motherfucker. Ei, tulee happy dash. Ei, happy dash sit, älkää tapelko. On tähän hyvä merkki lopetella. On tuo melkein 11. Aha, joo. Ja 2,5 tuntia kuvattu. Plus se tunnin sessio aikaisemmin, mitä 1,5 tunnin, joten renderöitävää on. Taas vaihtiaksi. Varsinkin kun kantasia, mutta en oikeastaan oteta nyt kuvaaksi. Mä yritän saada ton Kuboonin vielä levitettyä. Vie mun kaikki DM vittu. Jep. Arvahan Jere, millainen bugi on Camtasiassa. No. Jos sulla on vaikka 2 ytimen prossu. Tai enemmän kuin 1 ytimen prossu. Tämä on aika harvinaista ja kyvyttä. Olisi vähemmän kuin 2 ydintä. Mm. Se käyttää vain 1 ydintä niistä. Mm. Vaikka se laitat, että se käyttäisi 2, niin se silti käyttää vain 1. Scumbag. Mä pitäisi päivittää, vaan en jaksa. Kubon 22.
Epis. Mikä, onks sulla i7 vai mikä sulla on? Mulla on tota, ihan vaan joku perus 6-syttiminen. Ei oo mikään i7. Ehkä. No, sitten ei teikka saada vähän sellanen tuulla. Q-board on 24. Ei. Vielä pari tasoa. Niin ei pitäis kauan kestää. Tossa on VR of taas. Niin. Dragoneille enää 12 leveli. Eikö tää Molters one-shottaa nää FR-arvit täällä, niin... Ei vaikka... Noniin, Kybon on 25. Mä päivin 7, tosta vielä silleen, että sitten... Yksi taso enää Kybonille ja... Se tarvitsee muutenkin enää millin expaa, niin... Täällä on sentin. Toi Nidorina kuolee. Nidorino, sori. Onko mä osas tapel tosta vasta? Headbutt. Headbutt. Boomerang. Bon club. Airbog jäi ekan sitä tappelee täällä. Wow. Sää omppuja